tuonne valtatien varteen teidän kanssa. Joo. Muista ei tiedä. Joo, niin varmasti. Joo, siitä ei mulla mitään sellaista roolina, joka tulee silleen. Joo, tuo uusi asfaltti, joka on märkämisen kanssa, kun siitä olla varovainen siinä, on se piti, niin on aika jäällä aina. Toi Kilpinen on tuolla, mut no, kyllä sieltä näkyy, mut Kulma on väärä. Ei se sieltä näy. Joo, mutta se ei saisi kannattaa jo kallista, se pitäisi olla kannattaa. Tämä tarkoitin suunnalla. joo. Rajoitusralle. Jännä paikka. Kyllä. Päästään huolet rajoittimeen. Ei ole ainakaan teidän kannalta epäedullinen paikka, kun on ylämäki. Joo, tuossa mopo oma sähköinen rajoite. Ei vähän enempää kuljettaa. Nuo uudet mopot on rajoitettu sähköisesti. Jos se ripparatti niin, jos se rajoitin on käytössä, ettei siellä ole mitään, Eikö sä kuullut? millä se tulee ohitettua. Niin musta kuulis kyllä. Ei sitä saa ohitettua millään, mutta kuin porakoneella se on ihan ehdo. Koska jos se ajoi, niin se maksaa joku 300 oli netto. Okei. 65 näytti tukkaa. Joo. Siitä otetaan se varmuusvaihe. Joo. Tääkin kuitenkin on hiukan kevyempi kuin tää meidän. Äskiplainen. Vähän. Niin sun alla se menee se 70. Ei me. Se menee se 63. Siellä on se rajoitus. Niin, mutta kato mitä se tulee huomioida. Kaikki tämmöset. Niin semmosissa olosuhteissa menee. Paikoissa. GPS 65 on mennyt pieneen alamäkeen. Nimenomaan alamäki. No, vähän liikaa siinäkin. No joo. 25. Se on vaan vähän sillain niinkö tyhmää, kun asuu täällä peräkylillä ja lähimpää kauppaankin 8-9 kilometriä, niin olisi mopolla ajellut sitä 4-5, niin ei se oikein sillain maita. Ja varsinkin Tiedetään, ettei ne mikään nyt sitä 4. Meillä on valtatie 23 varressa ensimmäinen pysäkki oikealla puolella, tässä Pirkko toisella puolella. Tää oli 60. Poini. Ja Ei mikään mene 4. En mä tiedä, onko se hyvä idea, mutta tuo se on kumminkin. paitsi vakio Japanin Honda Manko. No joo, se Tasan 4-5. No ei, nyt vielä kannatakaan. Ensimmäisenä tässä ja sit niin nyt on rönävuoro ja sit niin varmaan seuraavana sit Likke ja Suomi. Nyt ensimmäinen pysäkki tässä oikein puolella, kun lähdetään Parkanoon 23 liikenneympäristö. niin meni suuntaan.
Eli 64. Joo, 2500. Pelkällä XPS sitten tyhmiin valleen kovempaa poliin. Liian paljon siihen. Toivottavasti sitä sitten on putkessa. Viivillä aika kunnossa oli 8. No onks tuo Ketola ketä niitä ajaa nyt? No antaa Vestullekin ne ylinopeutta, kun sillä on koulu. Tuossa aikaisemminkin testannut tuota mun. Ei kun niin, se oli paljon vasempi. Oliko se kun se posti, kun se on lippas vai? Ei siis sillä muutko. Kyllä toi... Eikö? Ei siis sillä mitään. Ei kuulu kuulla. Okei. Heitti tuossa jo ylitse. Ei sit niin voi kuin Daniel. Sillä on ihan pyöreä takarata tuohon uottuun. Kevyt moottoripyörä, kun ei ole yhtään haaste. Jos vähän antaa liikaa kaasua, niin heittää silleen oikein. Niin, se menee ylitse. Moottorijarrutus on paras. Se just oli 3 tuntia. Korjaus. Niin oli Leikkonen kun yksi ajoi sitä. Tuo Vetteranta suntoo valkoon sisään. Ei niin. Se on suuntaan. Joo. Mihin ne oikein meni? Hetki, tutkaa 3-2. Älä, ei, se ei oikeesti tule. Hyvä, siinä on ne kaikki tässä. Aha. Hyvä, kun ei se niin. Suomessa varmaan voi lähteä nyt kiittymään sitä perään.
tuli ketjupuolella. Se pitäisi olla.